No niin, oikein hyviä torstai-aamuja kaikille. Tänne on tullut nyt uusia face-off-settejä. Face-offithan oli NHL 17 myös viime vuonna samoihin aikoihin. Käydään kohta niitä läpi. Siellä on toi Hockey Fight Cancer-setti ja kortit vielä, mutta mun mielipide on se, että noi oli aika turhia, noi Hockey Fight Cancer-kortit. Että samat synergiat, samat kokonaisuudet. Aika floppi. Aikaisempina vuosinahan, tai ainakin muistan, että joskus ne on ollut parempia, Hockey Fight Cancer-kortit. NHL 14 muistan ekaa kertaa nähneeni Hockey Fight Cancer-kortteja. Siellä on uusi viikon joukkue, Patrick Laine, Auston Matthews päällimmäisenä. Ainakin itellä mielessä johtuen ihan vaan siitä, että joukkueesta nämä sankarit löytyy. Käydään tuossa läpi nytten tämä setti. Tehdään siitä yksi setti ja no, katsotaan ekana. Eli täällä on Ville Leino 84 korttina. Tarvii pari face-off-setti lippulappukeräilyhommelit. Sitten on paskarättiä. Siihen ei tarvii kuin kolme noita kultahommia ja sitten parit tommoset. Ja näillä oli itse asiassa yllättävän hyvät noi statsit, mitä kattelin tuossa. Ja Reddeniin tarvii ton näköiset lippulappuset. Ja jälleen kerran taas on niinku, no, sama kaava mikä viime vuonna, että tehdään näitä 86 ja sitä huonompia sankari hero hommia, eli näyttää toistuvan tämä homma nyt sitten. Mun mielestä se on vähän ikävää, että. Mutta ei takerruta siihen. Ja kenellekään ei varmasti tule yllätyksenä, että mä teen justiinsa tänne Davisin setin. Tai ainakaan, ei ainakaan näille pitkäaikaisille seuraajille tule minkäännäköisenä yllätyksenä. Räpsäytetään tosta auki, lisätään kapteeni Kanada joukkueeseen. Tässä saadaan myös tommonen keräilykortti ja sit kun katsotaan näitä statseja, niin vaikka tuo kokonaisuus onkin vaan 88, mutta mun mielestä jotenkin tässä NRissä missään nimessä pidä tarttua tuohon pelaajan kokonaisuuteen. Et se on ihan sama, vaikka se olisi 80, kun katsoo vaan näitä kortin sisäisiä statseja. Nääkin on aivan törkeä hyvän näköiset, ainakin omaa silmää. Et jos katsotaan tätä hyökkäyspään niin statseja, niin on kyllä kohdallaan ja 90 on aloitukset. Ja tällä Davisilla on muun muassa paremmat aloitukset kuin mitä esimerkiksi sillä, kun se nyt 90 ja oliko jopa paremmat kuin 91 Centennial Classicki Davisillä, minkä pystyi saada tuosta kompista palkinnoksi. Että sikäli kannattaa vähän tutkiskella aina noita statseja, korttisisäisiä statseja, kun jotain pelaajaa on hankkimassa. Mä näytän tässä samalla ton mun joukkueen, koska sitä on tosi moni kysely, että miltä se näyttää ja mitä sulla on. Ja Instagramissa yksityisviestiosiot laulaa, pleikkarilla tulee viestiä, niin nyt tässä sitten näytetään se. Ja mä voisin noi mun taktiikatkin oikeastaan tosta sitten samalla teille näyttää, jos ne nyt jotain sattuu ne taktiikat kiinnostamaan. Eli siihen nyt läväytettiin se Davis. Ja täytyy kyllä sanoa, että on ihan törkeä hienon näköinen kortti kyllä. On designi ainakin panostettu, jos ei muuta, niin myös tänä vuonna. Eli ykkösestä Steve Sullivan, Mark Messier, Pavel Bure. On kyllä tykännyt ihan yli kaiken tästä kentällisestä, että aivan törkeä hyvä. Et jos teillä vaan riittää rahat tähän Pavel Bureen korttiin, niin tässä on oikeasti joka jätkälle semmonen lappu, että huhhuh. No kakkosen lisättiin toi Davis. Sitten siellä on Keini. Saadaan siitä tommonen
Havksin yhteys näille ja sitten on Ovechkini. Ovechkini on kans mun mielestä aivan jumalainen kortti tässä pelissä. Ei mikään älytön raketti oo, mutta ne laukaukset on kyllä Ovechkinilla aivan maailmanluokkaa. Sitten siirsi vihdoin ja viimein Eepi Karlssonin tänne. Mulla oli tässä aikaisemmin Sanahani, mutta siirsin sitten Sanahanin pakiksi. Ja Eepi Karlssoni toimii paljon paremmin hyökkäjänä. Mulla oli myös viime vuonna hyökkäjänä Eepi, vaikka pakki onkin, sillä ei ole mitään väliä, mutta Eepi on sen verran pienikokoinen pakki. Niin, se toimii tossa vaan paremmin. Sitten on Howardzakki, McDavidi, pirun nopea kentällinen. Sitten meillä on täällä Evo Laine. Sitten on tää Rajin Rukhini. Tää on aivan loistava. Yllätyin kyllä positiivisesti. Oikeastaan ostin tän marketista vaan noitten synergioiden takia, ja hintalappu oli joku 60 000, 62 000, no kuitenkin, ja aivan naurettava halpa omasta mielestä, kun mietitään, että kokonaisuus on 90. Synergiat todella hyvät, aivan erinomaiset synergiat, ja aloitukset 87, plus kaverilla on vähän tota massaa, niin pysyy sitten pikkasen paremmin pystyssä. Auston Matthews siinä. Ja näähän nyt sai justiinsaan uppia. Matthews ja Laine, niin mikäpä siinä. Alkaa nää Laineen niin statsitkin olla ihan kohillaan. Saa lämärin tarkkuus, lämärin voima 93. Rannelaukaren tarkkuus 93, voima 92. Että kova lappu on jossakin välissä sitten tulossa. Sitten meiltä löytyy Drew Doughty. Aivan loistava. Tää on ilmaiskortti, sain sen joskus pronssisetistä. Sitten löytyy Niedermayeri. Aivan piru hyvä kyllä. Mä oon tykännyt tosi paljon. Toinen mistä on tykännyt ihan älyttömästi, on tää Gontsaari. Eikä mikään ihan älyttömän kallis oo, että pikkasen yli 100 tonnia vaan maksaa. Sitten täällä on tää Sanahani, mitä pystyy ihan hyvin käyttää esimerkiksi myös sentterinä, 87 aloitukset, mutta jotenkin halusin tän sit siirtää kumminkin pakiksi, koska 191 pitkä, 100 kiloa, kurinalaisuuskin 99, puolustustietoisuus 94, tasapaino 99, lämärin voima 98, syöttäminen, kiekohallinta 9 femmaa, niin jotenkin näkisin, että Sanahanista saa enemmän irti sitä pakin tontilla. Sitten täällä on vielä McInnis, Rick Nassi ja sitten katsotaan täältä, eli meillä on nyt Brodeuri tossa. Sitten on vain synergioiden takia toi, mä jouduin tän, mulla oli tässä aikaisemmin Hasekki, tai mä pelasin sillä, että Hasekki ja Brodeuria vuorottelin, mutta Brodeuri on toiminut sen verran hyvin, että päätin nytten ainakin pitää Brodeurin ykkösmaalivahtina. Toki mulla se Hasekki on, kun ei sitä nyt viiti myydäkään mihinkään, että sitten kun saadaan jotain uusia kortteja, mitkä tavallaan sitten korvaa ton McDonaldin, niin heivataan se sitten huitsin kuikkaa ja työnnetään se Hasekki siihen. Päävalmentajana on toi TN-ukkeli. Niin, mun piti noin ylivoimat nyt fiksata sen verran, että laitetaan totta kai Davissi sinne uutena miehenä. Ja tältä näyttää nämä ylivoimakentälliset. Eipä siinä varmaan oikeastaan mitään sen kummempia jaaritteluja. Jos nyt jotain pitäisi sanoa, niin tämä Messier on kyllä kans yksi semmonen legenda, että ei ihan pikkukummassa ainakaan mun joukkueesta tuu lähtemään, niin no synergiathan meidän piti tietenkin katsoa vielä. Eli mulla on rakettiluistin päällä, siinä näette äijät, kenellä se on. Sitten on tarkat laukaukset. Mä oon aika hyvin omasta mielestäni onnistunut kasaamaan
näiden synergioiden pohjalta. Et meillä on muutamia näitä yksittäisiä pelaajasynergioita. Tämä CP-synergia näyttää olevan sitten aika monella pelaajalla päällä. Että nämä on, mun mielestä ne on hyviä nämä yksilösynergiatkin. Toi olisi viidestä kiinni. Sitten meillä on Silkin pehmeä ja TN. Mutta hetkone. Eihän me tarvita enää tota McDonaldia. Se antaa yhden Silkin pehmeeseen ja sit se antaa... No hyvä. No, semmoset synergiat. Vaihdetaan nyt sitten se Hasekki sinne varamaalivahdiksi. Tai niin, no, kumpi nyt sitten onkaan ykkösmaalivahti. Molemmista on kyllä tykännyt. Eli me saadaan tällä nyt tupla LL. No, se jää vieläkin kolmesta kiinni. Mutta ehkä mieluummin pidetään kumminkin Hasekkia tossa kuin McDonaldia sitten. No se on hyvä, että... No, 10/10 molemmissa. Näin, tallennan muutokset, se on siinä. Toivottavasti se joukkueen esittely nyt tyydytti niitä, ketkä sen joukkueen halusi nähdä. Sitten mennään tänne hallitse kentällisiä osastoon. Mennään katsomaan noi taktiikat. No siinä nyt näette, että minkälaisilla taktiikoilla mä pelaan, niin voitte vaikka pysäyttää sitten videon, jos haluatte kokeilla näitä taktiikoita. En missään nimessä väitä, että nämä toimis kaikilla. Mulla on ihan ok toiminut nämä taktiikat aika... Mä oon pyrkinyt nyt siihen, että kun mulla on aikaisempina vuosina ollut kauhean semmoista räväkkää hyökkäysvoittoista peliä, niin mä oon yrittänyt vähän jarrutella ja yrittää pelata sillä niin kuin puolustuksen kautta, koska no, mä en oo kovin hyvä puolustamaan tässä pelissä ollut ikinä, enkä oo kyllä vieläkään. Ja karvaus, kiekoton puoli, siitä voitte itse lukea sitten mitä se meinaa. Keskialue 1-4. Tosi monihan sanoo, että on aivan haista paska taktiikka, mutta no, en mä nyt sitten tiedä. Jos se toimii, niin miksei sitä sitten voisi käyttää. Toki kannattaa itselle etsiä ja kokeilla semmoiset sopivat taktiikat, koska ei tämäkään kaikilla välttämättä toimi. Eikä tämä tietenkään aina mullakaan toimi, mutta mä oon huomannut, että tämä on paras niinku taktiikka just mulle. Sitten sumputa karvaa, mä oon laittanut se, että se on täysillä tuossa niinku sumputuksessa. Sitten on varmistelu, normaalia, puolustustaktiikka, siniviiva, timanttia, laukomista ja tämmöstä. Sitten voitaisiin katsella täältä nämä hyökkäysketjut. Nämä on muistaakseni pikkusen erilaiset sitten joka ketjulla. Mä oon niitä aina silloin tällä vähän fiksailu ja säädellyt ja kokeillut, että mikä olisi kaikkein paras. Paitsi pakkipareilla on kaikilla noin samat. Että pitää sen viivan siinä ja sitten... pyöritä on enemmän, tai siis no, vittu enemmän kuin se on nollissa. Taas mitä toi laukaise. Mulla oli puolessa välissä tää pyöritä kautta laukaise kohta, mutta se jotenkin tuntui, että se oli sitten ihan levällään noi kaikki pakit. Mä tiputin sen sitten taas tohon nollaan, niin se alkoi sitten paremmin toimia. Niin. Eipä siinä varmaan mitään sen ihmeellisempiä. Oliko täällä nyt vielä sitten jotain muuta? Niin se viikon joukkue piti katsoa. Ihan sekaisin näin aamusta. Muista puoliakaan, mitä piti sanoa ja tehdä tällä videolla. Mutta ei anneta se häiritä. Siellä on Patrick Lainetta, Austin Matthewsia, Nikita Kutserovia. Ja edelleen on nämä yhdet synergiat vaan näillä viikon joukkueella. Se on aika jännä. Jotenkin mä luulen, että koska näillä on vaan yhdet synergiat, niin ellei nyt sitten aivan huippunimi tule
viikon joukkueeseen, niin näillä arvo laskee varmasti aika äkkiä, koska no, yksi synergia aika monella erikoiskortilla kumminkin on useampia synergioita, niin niin. Ei mitään hintavia varmasti tuu koko vuonna olemaan, ellei sitten pamahda just Ovechkinit, Crosbyt, Keinit ja kumppanit sinne, niin sitten nousoo hinta. No, pakettia nyt ei saada ostettua 13 kolikolla. Mulla oli justiinsa se 20 tonnia, piti ostaa 4 niitä keräilylipukkeita. Mulla on joku reipas miljoona kiinni noissa kaiken näköisissä keräilykorteissa, mutta eiköhän me tuossa pakkojakin taas joku päivä sitten availla, ja todennäköisesti ne on justiinsa näitä face of juttuja, koska mä ajattelin, että vois sitten niitä settejäkin tehdä. Mutta eipä siinä, tämä video oli tässä ja nähdään taas myöhemmin. Morjens!